Hoivayritys tarvitsee kipeästi uusia työntekijöitä. Yritys on jo lähettänyt useita työpaikkailmoituksia yleisiin hakukanaviin, mutta hakijoita ei ole ilmaantunut. Samaan aikaan toisaalla hoivatyöntekijä Kaino päättää hakea uutta työpaikkaa. Hoivayritys tutustuu myös hoivahakupalveluun ja tekee hoivahakutilauksen. Hoivatyöntekijä Kaino selaa työpaikkailmoituksia ja ilahtuu nähdessään, että useita kymmeniä hänelle sopivia työpaikkoja on vapaana. Kaino vastaa yli 20 hakuilmoitukseen. Hän hakee työpaikkaa myös hoivahakupalvelun kautta, koska ilmoitus oli selkeä ja siinä luvattiin nopeaa kontaktointia. Tätä Kaino piti hyvin tärkeänä, koska hän halusi uuden työpaikan nopeasti. Muutaman päivän kuluttua Kaino sai soiton hoivahakupalvelusta. Muiden hakemusten osalta Kaino ei ollut kuullut vielä mitään. Enemmistö työnantajista oli jo ennakolta ilmoittanut, että hakupaperien käsittely sekä haastattelukierrokset kestävät useita viikkoja. Kaino halusi uuden työpaikan nopeasti. Kaino ilmoitti hoivahakupalveluun, että hän on valmis loppuhaastatteluun muutaman päivän sisällä. Loppuhaastattelu järjestyi nopeasti. Samalla tehtiin työsopimus ja sovittiin työn aloittamisaika. Hoivayritys sai uuden työntekijän ja hoivatyöntekijä Kaino sai uuden työpaikan, koska asiat saatiin käsiteltyä nopeasti tehokkaan kontaktoinnin avulla.